Morjesta, ja tänään mulla on nyt Sunlicen varavirtalähde, ja tässä on se taitettava paneeli nyt asetettuna, ja kuten näkyy, ihana kaunis pilvetön taivas tänään, niin tää imee niin hyvin aurinkoenergiaa, että ei mitään rajaa. Eli siis tää on 150 wattin paneeli, ja tää on itse asiassa tosi siisti tää paneeli, koska täällä takana on tämmönen pussukka, se on tän ensimmäisen paneelin takana, ja täältä tulee tämmönen johto, mikä menee sinne varavirtalähteelle. Mutta täällä on myös kaksi type C tommosta liitäntä ja USB-A kans vielä. Ja sit kun tää pussukka on tän kokonen, niin tähän mahtuu tää koko johto. Tää on itse asiassa aika pitkä johto, niin se mahtuu kokonaan tonne sisään. Ja sit mahtuu vielä, sä voit laittaa vaikka muutaman USB-type C tänne mukaan. Niin nekin mahtuu vielä tänne. Mut ehkä mun mielestä paras on, tässä on noi tämmöset sisäänrakennetut jalat. Eli se ei edes tarvis olla, nyt mä vaan asensin sen tänne, kun tää oli näin kaunis auringon sää. Mutta siis tän saa periaatteessa ihan mihin vaan. Et mä laitan se itse asiassa tohon noin. Siis täällä takana on tämmöset jalat. Nää on ihan siis sairaan hyvät, koska siis tavallaan sä saat asetettua tän nyt periaattees tämmösen todella epätasaisenkin maastoon ja osoittamaan suoraan kohti aurinkoa. Ja koska tää on sen verran kevyt kuitenkin tää, niin tätä on tosi helppo sit siirrellä. Mutta ehkä mun mielestä paras juttu tässä on se, eli tää on taitettava aurinkopaneeli, niin sä saat sen tämmöseen todella nättiin pikkupakettiin. Eli siis se, että sen saa tämmöseen, ja tässä on tämmönen kiva kantokahva, niin tää on oikeesti, siis tää on tosi helppo kannella ympäriinsä, se voi helposti heittää tätä johonkin autoon. No mä oon itse asiassa pitänyt tätä mopossa kyydissä, koska tässä on tämmönen tää kantokahva, niin tää just menee kätevästi siihen mopon kylkeen. Tää on niin kevyt paketti sit kuitenkin, ja se, että mä saan 150 wattia tosta, niin on aika mieletöntä. Mutta mä laitan teille nyt sen itse varavirta lähtö. Se on täällä oven takana. Täällä näkyy meidän varavirtalähde. Jos toi aurinkopaneeli nyt olisi auki, niin tähän tulisi vielä tommonen toinen. Tää on siis se liitin, mikä on se aurinkopaneeli. Eli aurinkopaneelista itse tulee kaksi liitintä. Tässä on tämmönen pienempi DC, mun mielestä on 5,5 millinen. Ja mä en tiedä, mikä koko tää taas sit on. Mutta tää nyt on aurinkopaneelin koko. Ja se menee tohon. Tässä on myös tämmönen LED-valo tossa edessä. Ja siinä on kaksi kirkkaustehoa. Ja toi on itse asiassa tosi kätevä. Jos ikin telttailet ja sä otat tän mukaan, niin toi valo tulee äärimmäisen käteväksi oikeesti, usko pois. Ja sä saat sillä paljon helpommin sitten katsottua vähän, että niinku, mihin sä laitat sun tavarat ylipäätään. Sitten meiltä löytyy täältä edestä kaksi tämmöistä USB-A-porttia. Ja ne on 18 wattin nämä kaksi. Mutta sitten meillä on myös toi type C, mistä tulee 45 wattia. Ja se periaatteessa niin kuin melkein riittää niin kuin läppärin pyörittämiseenkin yllättävän hyvin, koska siis toi menee 20 volttiin asti. Niin esimerkiksi mä teen silleen, että läppäriin se riittää, että jos mä katson pelkkiä vaikka YouTube-videoita tai jotain, niin toi, pelkästään toi riittää siihen. Niin ei tarvitse tavallaan aktivoida sitä AC-puolta tavallaan. Sitten meillä on tässä edessä vielä tommonen 12 voltin tommonen sytkäri, tyyppinen, mitä autoista löytyy, niin tupakan sytytin. Edessä on vielä kaksi tämmöistä DC 12 voltin porttia, niistä tulee niin kuin 3 amperia ulos. Käännetään sitä ympäri, niin sitten tulee se oikea juttu. Sitten kun tää käy oikein kovalla, niin tää hurisee tossa, mutta itse asiassa tää on paljon miellyttävämpi. Esimerkiksi mulla on se EcoFlow Delta, se ensimmäisen generaation, niin verrattuna siihen, niin tää on paljon miellyttävämpi ääni. Tuo on semmoinen tasainen, rauhallinen humina, kun EcoFlow taas, se on yllättävän korkea ääni, niin tää on taas semmoinen todella helppo. Tätä ei niinku oikein huomaa edes, että se on niinku päällä. 230 volttia, 1000 wattia. Eli molemmista näistä, muistaakseni, jos mä nyt oikein muistan, niin 800 wattia lähtee, mutta siis jatkuva on 800 wattia. Piikkiteho oli vähän enemmän, mutta jos sä mietit tavallaan sitä, niin esimerkiksi vettä sä pystyt keittämään. Ja sitä varten mä otin tähän tämmösen. Eli tää on tämmönen Wilfan aika pieni vedenkeitin. 1000 wattin. Mä näytän teille vielä tossa, että miten tää toimii ja millaista ääntä se pitää. Nyt tässä itse asiassa on toiminut mun tämmösen jääkaapin
tämä on tosi iso jääkaappi. Niin tämä on toiminut siinä periaatteessa, eli mulla on tuolla vähän ruokaa ja semmoista. Niin tässä näkyy, että se on 1 ja 3 astetta nämä molemmat. Tämä on ollut ihan mielettömän kätevä niin kuin nimenomaan tämän pyörittämiseen. Ja itse asiassa tämmöinen vie yllättävänkin paljon energiaa, koska siis jos sä mietit tavallaan se lämpötilaero, mikä tavallaan tässä ulkona nyt on ja mikä tuolla sisällä on, niin se on itse asiassa aika iso. Tämä on todella energiatehokas silti, mutta koska tämähän on 247, sulla pitää olla myös sitä virtaa säilytettynä tänne. Ja sehän tässä onkin hyvä puoli, koska tämähän on itse asiassa yllättävän iso. Eli kun me käännetään, niin tässä on 756 wattituntia. Eli tämä on 21 voltin ja 35 amperitunnin akku. Ja täällä näkyykin nämä muut tarkemmat tiedot sitten tossa, jos noit haluat tsiikailla. Tän mulle on lähettänyt luontera.fi, joten ehdottomasti käykää tsiikaa niiden sivut, jos sua kiinnostaa ostaa tämmönen iso shoutoutti heille ylipäätänsä, että ne on lähtenyt tähän mukaan. Mutta käydään näyttämässä teille vähän, että miten tää nyt oikein toimii. Kun me laitetaan toi tohon kiinni, noin, ja sitten me napsautetaan toi päälle, niin se pitää tommoista ääntä. Tää on itse asiassa oikeesti, vitsi mä toivon, että se välittyy kameralle tietenkin, mutta siis tää on todella miellyttävä niin kuin tämmöiseksi tuulettimen ääneksi. Toi ei oo mitenkään liian kova ääni tai mitään semmoista, niin tää on niinku oikeesti, mä rikkoon tästä ihan sikana. Mä voin laittaa teille ton Ecoflown vielä demolle sit kans tähän viereen, niin kuulette vähän millainen ero siinä on. Elikäs tässä on pieni demo nyt sitten tosta Ecoflown äänestä, eli mä laitan ton päälle nytte. Ilman että mitään rasitusta on päällä, niin tää on koko ajan, tää pitää tämmöstä ääntä. Mikä on ihan sairaan ärsyttävää, että jos on semmonen ihan pieni AC-virta, oli se vaikka niinku 10 wattia. Ei sillä mitään väliä. Se pitää tota mekkala. Ja sit kun sä laitat sen päälle, ja tää käy todella nopea rasittavaksi korville. Toi on jotenkin semmonen vähän kimeempi ääni. Se on vaan kovempi ääni, ainakin siltä se kuulostaa. Niin tää on oikeesti verrattuna tähän Ecoflowhun, niin kyllä mä ton Sunlicen paljon mieluummin ottaisin. Se on niin paljon pienempi. Se on niinku tyyliin varmaan puolet pienempi kuin tästä. Onhan siinä jo vähemmän akkukapasiteettia, mut silti tavallaan kokonaispakettina. Joo, Ecoflows on parempi näyttö, aika paljonkin parempi näyttö. Että sä näet paljonko prosentteja on jäljellä, silleen tarkasti paljonko energiaa menee ulos ja sisään ja silleen. Mulla on toi kytkettynä toi aurinkopaneeli tossa, niin se lähti nyt työstämään sitä. Niin, mut joka tapauksessa noi tiedot, vaikka ne on kivoja, niin ne ei ole välttämättä oikein tarpeellisia sit kuitenkaan. Varsinkaan jos semmoisen kasuaaliretkeilyyn tai muuhun semmoiseen. Että jos sulla on joku vaikka uniapnea-laite, niin se, että jos sä joudut tämmösen mekkalan kanssa nukkuun, niin en mä tiedä, saako edes nukuttua tyyliin. Eikö tossa kauan nokka tuhise, vaikka on tämmönen pikkunenkin. Siis yleensähän vedenkeittimet voi olla niinku 2000 wattia. Niin tämmönen itse asiassa pieni matkoille mukaan ehdottomasti suosittelen hankkimaan. Nää on tosi halpoja kans, siis tää oli jotain tyyliin, onks tää edes 30, jotain 30€, 35€ maks. Niin tosi kätevä tämmöselle, niinku, että sä voit keittää puuroa tai muuta semmoista. Tai desinfioida vettä sitä siinä samalla, että jos sä käyt hakemaan jostain puurosta. Ei ehkä ihan noin ruskeet vettä, en suosittele vetämään. Mut siis, jos sä mietit tätä aurinkopaneelijärjestelmää. Tämähän on erinomainen mun mielestä siis niin kuin mökille. Karavaanin juttuihin, tykkäät ajaa autolla jonnekin ja sit käydä vähän kämppäilemässä ja silleen, niin tää on ehdottomasti ihan siis sairaan kätevä ratkaisu siihen. Tämmönen, tää ei vie tilaa paljon mitään, tää on paljon pienempi kuin esimerkiksi ne Ecoflown ratkaisut, jos sä vertaat niinku niitten aurinkopaneelit, ne vie itse asiassa aika paljon tilaa ja niitten powerbankitkin kanssa on aika paljon isompi suhteessa tohon. Kuten varmaan voitte kuvitella, niin tässä on tosi paljon erilaisia käyttöjuttuja, mitä tähän voi käyttää. Niin mä ajattelin nyt itse asiassa jättää tän kokonaan viikoksi, kun yleensä mä oon siirrellyt tuota paneelia, niin kun aurinko menee tuolta tonne, niin kuin itse asiassa vielä tonne päin, niin mä ajattelin, että mä nyt jätän sen, mutta mä laitan sen tonne katolle. Vähän katon, että jos se pystyy tavallaan täysin siirtämättä tuota paneelia, niin jos se pystyisi tuon koko niin kuin viikon, kun mä oon poissa, ton matkajääkaapin pystyisi pitää päällä, niin se olisi ihan huikeet oikeesti. Mutta mä käyn heittämään noi paneelit tonne katolle. No niin, nyt rutkun katolle viedään toi paneeli. Eli mä ajattelin, tossa on, siellä on semmoset räystäät, niin mä saan sen niin kuin tosta kiivettyä ja heitettyä tosta silleen yli. Niin
Mä koitan. Toivottavasti se onnistuu. No niin, mä sain sen tohon laitettua ja tota, mä katsoin, että no toi nyt tulee varjostaa vähän tossa toi pömpeli. Että muuten, ehkä mä siirrän vielä yhden pykälän niin kuin tonne päin, mutta palataan viikon päästä ja katsotaan vähän, että miten nää on toiminut. Niin nyt on viikko mennyt ja kello on about-tiaralla 8 illalla. Se on pitänyt itse asiassa nyt tän toiminnassa, eli tää on ihan päällä ollut koko ton ajan, mikä on aika hyvä. Eli selkeästi tästäkin riittäisi virtaa ihan tämmösen ison matkajääkaapin pyörittämiseen vuorokauden ympäri. Pelkästään tuolla yhdellä 150 wattin paneelillakin. Eli on oikeesti todella kätevä järjestelmä. Tää toi niinku suurin piirtein, onko toi niinku 4,5 pykälää tossa. Se riittää tavallaan yön yli seuraavan aamuun asti. Käy tsiikaamassa luonteran sivut ja tota, nähdään seuraavassa ja se on moro.